Onpas siellä tuulista. Ja yhtäkkiä kamalan hyistä. Hei! Torkuitteko makeasti? Liittykää seuraan. Haa, siinä he ovat. Tässä on Nipsu ja Nuuskamuikkunen. Teidän ei tarvitse pelätä heitä. Mikä hätänä? Se tulee. Niin tuleekin. Kuka kumma tulee? Mörkö. Mörkö? Se on kammottava. Kammottava? Se mörkö. Tiedätkö sinä siitä? En ole nähnyt, mutta pelottava hirviö se on. Pelottava hirviö. Ja se seuraa teitä. Se on täällä ihan pian. Älkää pelätkö. Ei se mörkö minun kanssani rupea riitelemään. Eikö? Mutta jos se on hirviö. Hirviö tai ei, Muumitalossa vieraat ovat aina turvassa. Te kaksi menette huoneeseenne, lukitkaa kaikki ovet. Kiitos, muumipappa. Tästä ei mene kukaan läpi. Ei. Aseet käteen, perhekallis. Ottaako joku lisää teetä? Mikä hätänä? Hirviö hyökkää kimppuumme, muumimamma. Jestas. Mamma, hae paistinpannu taistelun varalta. Onkohan kaikilla kunnon aseet? Hui! Keskiyö. Ei mitään tyhmää mörköä olekaan. Toivottavasti ei. Se tulee. Se on täällä. Hyvin lähellä. Ihan älytöntä. Painun kotiin, minua unettaa. Emme voi valvoa koko yötä. Hyvä on. Minä lähden nyt, ettäs tiedätte. Muista selusta. Kulje vain avointa tietä. Yritätte pelotella minua. Minä en helposti pelästy. Hui! Se on täällä. Eikä ole! Mörköjä ei ole olemassakaan. Äkillinen tuulenpuuska puhalsi kynttilät sammuksiin.
ei siellä ketään ole. Hyvä. Mikään ei estä Nipsua lähtemästä kotiin. Myöntäkää, ettei mörköjä ole olemassa. Pelottelitte vain. Pötypuhetta. Ei ristin sielua. Oi, älä tuolla lailla törmäile. Se on täällä, se on täällä! Missä? Siellä, heti oven takana. Jaaha. Ei, älkää avatko ovea! Eteenpäin. Ei ketään. Eikö? Oletko varma? Taidat olla oikeassa. Ei ketään. Säikytimme sen tiehensä. Mörkö otti jalat alleen. Siinä se on. Mörkö, olisimme iloisia, jos lähtisit kotiin. Hermostutat vieraamme. Palelutat ruusut. Jätä äidin kukat rauhaan. Sinun täytyy lähteä. Lähde ennen kuin lasken 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oletko kunnossa? Katsokaa maata. Hyhmää. Hyi, kun tuli kylmä. Niin tuli. Ei Mörkö enää tänä yönä palaa. Mennään sisään juomaan jotain kuumaa. Eikä Mörkö enää palannut sinä yönä. Mutta minkä vuoksi se ylipäätään hiippaili Muumitalon nurkilla? Aikooko se vielä tulla? Silloin kun kaikki nukkuvat.